Huomenta. Kello on 6.15 ja täällä on moottorimarssi käynnissä. Aurinko nousee 45 minuutin päästä ja silloin tavoite olla jo jäällä. Aika lailla vuosi sitten sain elämäni ensimmäisen pilkkikuhan ja tänään ajattelin kokeilla, että saisiko pilkkikuhan numero 2. Lähdetään kokeilemaan kui käy. Tervetuloa mukaan matkaan. Tuollaisia mukavia puolen metrin uveavantoja. Jäällä tosi mahtava keli kulkea. Pien lumiharso satanut yöaikana, mutta muuten ihan kirkas jää. Jääpiikit tulee saappaissa kyllä tarpeeseen. Kuten kuvasta näkyy, keli on lonkero harmaa. -1 aste ja pientä tuulta. Ai vitsi. Hei, tää haisee ihan kalakelille. Katsotaanhan kui käy. Toivottavasti kuhaa nähtäis tänään. Kattokaa. Makita on saanut kahvan. Tästä kahvahommasta nyt tulikin mieleen, että nyt uskaltaa kairata, niin sen puoleen vähän nyt tähän kuhahommaan lähinkin. Et voi olla, että tässä joutuu aika paljon avantoa veivaamaan. 3 akkua mukana piti kevään akkukaupoillakin. Ja nyt on sivukahva, niin on turvallista alkaa veivaa reikää. Ja tähän tulee ensimmäinen. Tästä tää päivä lähtee. Jäätä riittää. Siinä olisi ensimmäinen avanto. Tässä on ollut nyt pari viikkoa, ettei ole kalamies kerännyt kalalle. Käytännössä vapaa-ajat on ollut pimeiseen aikaan. Niin on ollut tallissa aikaa värkkäillä. Tänään meillä on käytössä pilkkisetti, missä ei ole yhtään mitään järkeä. Käytännössä pelikaani kasasi jo vähän boksia keväälle ja ajattelin nyt lähteä koeponnistamaan tässä kuhahommassa, että onko tästä mitään iloa vai enemmän haittaa. 20 tuumasta näyttöä, boksissa sisällä 2 kappaletta aktiivitarketteja, lisäksi sinne mahtuu sitten 70 amperinen litiumi ja sitten normaali eteenpäin näyttävä luotain ja live ja sitten on Gearmarketin sähköisesti kääntyvä skoutti näkymä meillä mukana. Eihän siis tässä hommassa ole mitään tolkkua eikä mitenkään ole fiksua, mutta kokeillaan nyt, saako tästä mitään etuja tässä hommassa ja miltä se kala näyttää tuolla. Lähinnä mietin, kun ollaan nyt suhteellisen matalassa, niin voi olla ihan mielenkiintoista katsoa tuosta skoutista, miten se kala menee. Ja nyt se ensimmäinen kysymys, mahtuuko tämä paketti 8 tuuman avannosta? Se on siinä. Minä vähän kotona mittailin. Mutta nyt se selviää. Ensimmäinen tulikoe. No se siitä menis, mutta joutus työntämään väkisin No ei se mene. Ei se järkevästi mene. Tää skouttinäkymän anturi on poikittain. Sitten tää johto tulee takapäin täältä, niin tää johto ottaa sen oman tilansa. Tän jos uskaltaisi tästä vääntää, niin se menee, mutta minä en halua näitä mutkia rasittaa yhtä. Onneksi tässä Strike Masterissa on tuo piikki tuolla alla, niin helppo tehdä viereen toinen reikä, se lähtee just siitä kohtaa, mihin haluan porautumaan. Kyllä siinä voi seuraava pilkkiä vähän ihmetellä, että mitä täällä tapahtuu. Uusi yritys. Pam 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 pam. Jännittää. No nyt menee helposti.
omassa pulkassa. Kaikuluotain setti. Niin mulla on iso ahkio sit, missä mie voi liikuttaa muuta. No niin, Avanto kakkonen. Siellä joku sintti kävi vähän jikiä kattomassa kuhan pilkkimistä. Käytännössä mennään pelkällä jikillä. Tuo alamittakala nyt, mikä tossa on. Pelkkää jikihommaa tää kuhakalastus. Ensimmäinen avanto meni vähän liian matalaa ja tuli nyt syvempää. Tässä on 2,5 metriä vettä alla. Katsotaan, jos nyt alkaisi jostain vähän löytyy maalia. Kala on liikkeessä. Skoutista hyvin näkee, että kala on jonnin verran. Mutta on kyllä kova liikkeestä. Tarvisin semmoisen kalan, mikä kestää paikallaan, niin me voisi onkia sen. Kokeilla onkia sitä. No liikkuvat kalat tuskin kestää paikallaan sitä, että alkaa reikää vielä kairaa päälle siihen. No niin, reikä kolmonen. Siellä näkyis vähän isompi mötköpötkö. 20 metriä. Kestäisikö se paikalla? Kokeillaan. Kestäisikö se mötköpötkö paikalla? Niin näitte päälle niin vaan mennä. Päivä eka hylkyvissä. Jarrut liian löysällä. Sai löysä. Tiukemmalle. Ai vitsi, päivä eka tärppi, sieltä se tuli ja nasautti, mut nyt sai löysää kyllä. Nyt sai kyllä löysää. Oi vitsi. Päivä eka kalatapahtuma, tunti ehkä kalastettu. Oi harmi. Oli jännittävä tilanne, justiinsa pilki laski tähän kolmas avanto. Ja siinä nyt kävi niin, että ei. Mikä? Teräs. Eikä. Niin tos haaveilija katteli, että tuota löytyisikö kohdetta, niin sieltä joku lävähti ja niin minun teräslanka, se meni poikki. Nyt oli jarru tiukalla. Oi paraskele. Ei. Mitä tämä on?
Ei, ei, tää sais katketa. Onpa nyt vastoinkäymys. Yksi tärppi ja yksi karkuutus. Äkkiseltään voisi päätellä, että tää oli hauki. Hauen tekosia. Mutta ei auta muuta kuin tehdään vähän uutta tapsia. Ja pitää varmaan alkaa jostain tilaamaan jotain kunnon vehkeitä, kun ei omat. Varmaan oma umppari petti siinä nyt. Oma umppari petti. En usko. Kokeillaan alle tulee taas kala. Kolmas kerta tode sanoo. Kolmas kerta toden sanaa. Tää ei edes tullu. Tää ei edes tullu otille. Tää en tiedä vielä. Tuli ja irti. Ei. Nyt on Juho hommas joku pahasti pielessä. Kolme tärppiä ja valmista ei ole saanut. Tietysti yhdessä meni siimat poikki. Uskaltaako taisi koittaa onkin, mikä tuolta tulee? Se hitsiläinen lähestyy. Ui, ui, ui. Se vaan kiertää tätä avantoa. Siihen reikä. Vähän jäi vajaaksi. Kokeillaan silti. Ei, niin ei. Seuraava reikä. Toisen väristä jikiä sinne. Ainakin lähti liikkeelle. Poistui paikalta. Kahdeksan metriä tuonne suuntaan. Katsotaan kuin käy. Tänne Almanalle päin. Se lähti. Meinasin mennä sen luokse, mutta säikytin sen.
Jytkäät. Au. Ei se mitään. Kyllä minulle haukikin kelpaa. Hattua nostan niille, jotka talvella kuhaa täsmäpilkkiä. No, kaksi akullista Makitalla vingutettu ja semmoset 6 anturipaikkaa, eli 6 kertaa tehty tää tuplareikä. Ja sit ollaan pyöritelty sitä anturia ja katseltu missä on kaloja ja koitettu porata päälle, mutta ei. Kala liikkuu aina. Välillä ei kerkees kairaa tarjota, niin kala on liikkunut jo. Tietysti tuo minun ahki on vähän pitää ääntä, että olisiko se sitten parempi, että ainoastaan hiipii. Ehkä ottaa jopa saappaat pois ja villasukat ja laseja. Sitten rumma ottaa sen 8-tuumaisen avannon siihen, mutta vaikeeta on. Yksi hauki. Jotain saadaan illalla pannulle, mutta kuhaa lähdin tavoittelemaan ja järvi haastaa nyt kalamiestä. Tässä on nyt 2,5 tuntia kalasteltu. En vielä luovuta vielä. Vielä kyllä kokeillaan, mutta alkaa akut loppumaan kohta, että nyt kohta sitten ollaan perinteisesti jossain yhdessä paikassa ja odotellaan, jos sitä kalaa sattuisi kohdalle. Mielenkiintoista kyllä seurata kaloja. Tosi kovassa liikkeessä on kalat, ne selkeästi liikkuu ja hyvä huomio, jonka meidän vähän on uudellut, että miten tätä live-kalastusta tehdään, niin yksi kaveri sanoi, että kuhat menee aina samaan suuntaan. Kyllä se vaan pitää paikkaansa. Ne kaikki menee poispäin meikäläisestä. Jatketaan ja toivotaan, että vielä kuhakin tänään nähtäisi. Tuossa alku oli muutama tärppi, ehkä saattoi olla kuhia. Että ne vähän nyt tässä kaivelee, että en niitä hyödyntänyt, mutta vielä on aikaa. Ui, ei malttanut puhua edes. Piti olla hiljaa, ettei se kala kuule. Oli nimittäin aikamoinen mörkö tossa pilkin lähellä, mutta ei se siihen pilkille uinu. En tiedä, saattoi kyllä olla metri hauki plus, mutta oli kyllä jännä tilanne ihan. Huhhuh. Mut varjo oli aika korkea. Varjo oli kyllä aika korkea. Ettei vaan olisi ollut meillä siinä melkoinen kuha äske nenä edessä. Ei sitä siitä saatu. Mie nyt tässä vielä hetken aikaa pilkin. Kokeillaanhan siihen. Pielekaaras. Siinä se känsyllä näkyy. Lähdetään katsomaan. 9. 9 metriä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siinä se on vielä. Vielä. Katsopas kalaa mikä tulee. Oi. Oi vitsi. Siitä. Sai kuhaa.
Otan sen pilkkikuhan. Heittää. Vittu. Vuoden eka pilkkikuha. Ai, en olisi kyllä uskonut, että päälle antaa kairata. Harmillisesti nyt tällä kertaa oli, että kamerassa ei ollut tallennus päällä, mutta tärpistä sain kalan putkeen ja putkessa kala irti. No siitä sitten kauhasulla kala ylös. Tyypillinen kalastustilanne meikäläisellä, että pientä säätöä, mutta onnistuttiin. Siinä on päivätavoite saavutettu. Ihan uskomatonta, että se antoi kairata päälle metri vettä. Vähän reilu, 1,20 metriä, ja se ei lähtenyt mihinkään siitä. Sinne sitten eväpeitsi jiki tämmönen Coca-Colan värinen. Ja poksko sieltä kalana sahti, ja ihan uskomatonta, se kesti sen kairaamisen. En ole ikinä uskonut. 4 tuntia kalastettu, ja siinä on päivä kohdekala, kuha, bonuksena hauki. Kyllä teetti kalat tänään taas työtä. Avantoa veivattiin ja oikein valmista ei meinannut tulla. Tää on selkeästi ihan toisenlaista kalastusta kuin ahvenen kalastus, tää kuhan pilkintä. Paljon pitää liikkua ja etsiä, ja ei oikein ole itselleen vielä koodi selvillä, mutta tällekin talvelle kuha saatiin ja nyt voidaan tehdä jotain muuta. Katsotaan, lähdetäänkö ahvenen perää taas ensi kerralla. Kiitos taas, katsoit videon. Moi moi!